Hyvää päivää. Pohjois-Savossa käynnissä olevat valinnanvapauskokeilut päättyvät kesän aikana. Sote-keskuskokeiluissa kokeilualueiden asukkaat ovat voineet halutessaan vaihtaa julkisesta terveyskeskuksesta yksityiselle puolelle julkisen palvelun hinnalla. Kokeilu päättyy heinäkuun lopussa ja yksityiselle vaihtaneet palaavat elokuussa automaattisesti julkisten terveyspalvelujen piiriin. Sote-keskusta voi vaihtaa vielä kesäkuun loppuun asti. Itä- ja Pohjois-Suomi haluavat seuraavalle EU-budjettikaudelle oman rakennerahasto-ohjelman, joka vastaisi paremmin harvaan asutun alueen erityishaasteisiin. Oman ohjelman tavoitteena on tasoittaa maantieteellisistä lähtökohdista johtuvia eroja Suomen sisällä. Oma ohjelma lisäisi Itä- ja Pohjois-Suomen kasvua, kilpailukykyä ja työllisyyttä. Ongelmat hoitajamitoituksessa jatkuvat Kuopion kaupungin yksityisissä vanhusten hoivakodeissa. Kaupungin valvontatarkastaja Kauko Pursiainen on kevään aikana ehtinyt käydä useimmissa isoimmista tehostettua palveluasumista tarjoavista yksiköistä. Tilanne oli samanlainen myös viime vuonna, jolloin Pursiainen joutui huomauttamaan jokaista suurta kaupungissa toimivaa hoiva-alan yritystä henkilökunnan liian vähäisestä määrästä. Hänen mukaansa uutisointi hoivakotien ongelmista on vaikuttanut siten, että isot yksityiset hoivayritykset haluavat lisätä henkilökuntaa. Se ei kuitenkaan aina ole helppoa. Savo-Karjalan vaalipiirissä eduskuntavaalien äänestys noudatteli koko Suomen tulosta. Keskustan kannatus romahti ja SDP nousi. Perussuomalaiset piti 3 paikkaansa, vaikka kannatus putosi hieman. Keskusta menetti 2 paikkaa, kun SDP puolestaan sai 1 uuden kansanedustajan Savo-Karjalasta, nousten näin 3 paikkaan. Keskusta säilyi kuitenkin vaalipiirin suurimpana puolueena. Koko Suomen äänestysprosentti oli 72. Savo-Karjalan vaalipiirissä jäätiin alle maan keskiarvon. Äänestysprosentti oli 67,5. Tuore Itä-Suomen yliopistossa tehty tutkimus vahvistaa aiempaa näyttöä siitä, että eläinkunnan tuotteisiin ja erityisesti lihaan painottuva ruokavalio ei ole terveydelle hyväksi. Tutkimuksen mukaan paljon eläinperäistä proteiinia suhteessa kasvikunnan proteiiniin syövillä henkilöillä oli suurentunut riski kuolla tutkimuksen seurannan aikana. Heitä verrattiin niihin, joilla kasvi- ja eläinkunnan tuotteista saatava proteiinimäärä oli ruokavaliossa tasapainoisempi. Pääosin eläinperäisiä proteiinia syövillä miehillä oli 23% suurempi riski kuolla kuin miehillä, joilla eläinproteiinin määrä suhteessa kasviproteiinin määrään oli kohtuullisin. Kuopio tekee vappuna historiaa pyöräilykaupunkina, kun 150 sähköavusteista polkupyörää otetaan käyttöön. Kuopio on ensimmäinen suomalaiskunta,
jossa sähköpyörät tulevat asukkaiden yleiseen käyttöön. Kaupunkipyöräilyä on valmisteltu Kuopiossa tiiviisti viime vuosina. Vakituiseen ajoon on varattu 150 pyörää ja 20 on varalla. Kuopion kaupungin teatterin uudeksi johtajaksi on valittu Tommi Auvinen. Tamperelaislähtöinen Auvinen on koulutukseltaan teatteritieteen kandidaatti. Tommi Auvinen aloittaa uudessa pestissään elokuun alussa. Määräaikainen tehtävä kestää 5 vuotta ja sopimuksessa on optio 2 lisävuodesta. Tässä kaikki tänään, näkemiin.